Mä en alun perin meinannut tehdä tästä videota, mutta koska niin moni pyys, me isketään nyt meidän uudet osat meidän tietokoneeseen. Ja tää lattia on näemmä ihan vitun likainen. Mä en ollut viikkoa himassa, niin mä en pystynyt siivoon täällä. Mut anyways, me heitetään nyt tää kurkku ja liukkari helvettiin ja ruvetaan kasaan mun konetta. 6 vuotta vanha prosessori täällä koneessa. Se tuli ulos 2012. Mä en tiedä, onko mun matikka oikein. Ehkä lähelle. Ehkä ei. Mut se tuli kuitenkin ulos silloin, kun Gangnam Style oli vittu vielä juttu. Joten se on vanha. Mihin mä hukkasin se vittu ruuvi? Se oli kirjaimellisesti, mulla 3 sekuntia sitten. Voi vittu. Mut pysy se kiinni yhdelläkin. Nyt meillä on täällä tietokone. Venä, mitä vittu ekana. Ottakaa me ensimmäisenä pois näytönohjain. Se kuulostaa ihan hyvältä suunnitelmalta. Mä just tajusin, että on paljon helpompi, jos mä kasaan nää paskat tästä, niin me saadaan sit tyhjää tilaa noille osille, koska ne toimii vielä. Mä en halua heittää niitä pois. Niin ottakaa me emolevy pois laatikosta. Ja toivotaan, ettei rikota mitään. Koska mä oon jo yhden emolevyn hajottanut. Se hajosi kyllä ihan omia aikojaan, mut eikä siinä sit. No niin, mitä kaikkea vitun turhaa tää. Siis miksi nää laittaa vieläkin tämmösen vitun driveri-CD:t? Milloin ootte viimeksi käyttänyt driveri-CD:tä johonkin? Mitä vittua? Ei mulla siis edes CD-asemaa mun koneessa. Mitä vittua mä teen driveri-CD:llä, brä? Me toivotaan, että tää nyt ei ota kauheesti tästä hankaussähköä. Kasaamme sen tässä. Tää on niin vitun tyhmä. Onko se nyt siinä kohillaan? Pitäis olla. Noniin, täydellistä. Nyt meillä on tuuletin. Vau, wow, vois vaihtaa tän stokin vittuun, jos se on yhtä kova ääninen kuin toi AM3-sen stokki oli. Paitsi siinä ei oo enää stokkii, mut näin. Sitten iskemme ramit. Ja mä en muista, miten toi ohjekirja käski laittaa ne silleen tarkalleen. Mun mielestä se oli silleen, että joka toiseen. Joten tehkäämme näin. Mä olen hyvin hämmentynyt. Tällä puolella nää lähtee näin vitun helposti. Tällä puolella nää ei lähe. Me vanha emolevy, prosessori, prosessorin tuuletin, ramit ja näytönohjain on irti. Nää voi tulla täältä hakeen 150 €. Vau, wow. Siinä on speksit, vau. Wow. Ja sitten tämä tonne. No se meemi, että täällä on tää vitun IO-shelli tai mikä vittu se ikinä sit onkaan suomeksi. Mä en ikinä muistanut ton vanhan kanssa laittaa sitä paikalleen. Mulla varmaan on se vielä jossain. Mut nyt se on paikallaan tähän uuteen. Koska siis mä vaan unohdin laittaa sen sinne. Ja sit mä en koskaan jaksanut. Niin, kyllä. Se on sisällä 3 ruuvilla. Wow. Me voitais ruveta pistää näitä vittu kiinni. Mä oletan, että tää menee näin päin, mutta mä en tiedä. Hei, kato. Olinko minä oikeassa? Halo? Okei, se meni kiinni, mutta se ei napsahtanut. Pitäisikö itse asiassa laittaa nuo ruuvit eka kiinni? Joo, mä teen näin. Se on nyt Ines. Siinä pitäisi olla kaikki johot, paitsi mä voisin kaivaa tuolta. Se on tuolta takana piilos. Mulla on tän GoPro takana USB-ja. Niin ne vois laittaa vielä kiinni, ja sitten virtanappi pitää pistää kiinni. Sitten mä testaan, että toimii, ja sitten mä pistän noi johot silleen se minä tisti, mut näin. Tässä vähän näkee, siellä on vittu ledit. Ne paistaa läpi, mä en tiedä, pystyks mä vetään tätä. Tossa edellisessäkin kyllä oli ledit, mut tänne itse asiassa asus auraledit, niin. Mä en viittinyt työntää sitä vittuun, mut nyt ois semmonen niinkun, laitoinko virtanapin oikeaan kohtoon? Varmaan, että ne oli vaan väärin johdotettu, mut nyt kun tää on kerran kiin tässä, niin tuolla näkyy tommoset vitun, oikein aika meemit ledit. Wow, sain ne oikein päin, joten nyt käynnisty tuulettimet. Okei, täällä ainakin toi ledituuletin toimii. Tänne ei tuu signaalia. Tää kyllä pyörii täällä takana myös. Onko johdot hyvin kiin? Nyt sinne tuli signaali. Noniin, mahtavaa. Kerkeeks mä biossiin? CPU fan error. Onko se vääräs reijäs? Meidän ongelma taitaa olla se, että tää tuuletin oli tuolla kiinni. Tossa ylhäällä lukee niinkun CPU pump. Ja sen alapuolella luki vaan cha fan. Mä en tiedä mitä tuossa tarkoittaa. Mä vaan oletin kautta luin väärin, että siinä lukee CPU fan. Mutta täällä ylhäällä lukee niinku silleen CPU fan. Joten oisko tässä meidän ongelma? Nyt! Se varmasti toimii. Hyi vittu, mitä Pepe, onko sä heittänyt salaattia pitkin lattiaa? Mitä veikkaa, Pepe, toimiiks tää? Okei, hyvä, mahtava. Joudummeko taas odottamaan hetken?
päästään meidät biosiin. Parapapaa. Sitten meidän täytyy laittaa kovalevyt oikeaan järjestykseen. No niin pojat, eihän siihen mennytkään kuin vittu ikuisuus. Me saatiin tää toimiin. Kaunista. Sitten seuraavaksi voisimme selvittää, tunnistaako Windows kaikki uudet laitteet. Jee. Äänet ainakin toimii. Ja nämä etuuspit toimii, koska mä laitoin ne vihdoista viimein kiinni. Eihän ne ole ollutkaan käyttämättä kuin pari vuotta. Vau, wow, täällä... Jee, täällä lukee... Tarkenna, täällä lukee Ryzen, vau. Wow. Onko meillä kaikki rami? Miks täällä lukee 8 gigaa? Mitä jos mä sanoisin, että koska se toinen tikku oli sen CPU-fänin alla, mä en painanut sitä tarpeeksi alas. Okei, se on hyvä, että se oli tää, oli se ongelma. Mä vaan siirsin ne niihin toisiin slotteihin. Eikä ongelma ollut se, että toinen tikku olisi kuollut. Mut joo, mä luulen, että oli tässä. Eipä tässä tapeltukaan kuin vittu ikuisuus.